Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden pakettien avauksen pariin. Uusi promo on julkaistu, se on Centurions. Sieltä löytyy Hansenia, Rodria, Beckhamia, Ripperiä ja totta kai muistaakseni Nunesia. Nunes taisi itse asiassa olla tuolla SPC:ssä. Mutta mun on pakko nopeasti teille avautua yhdestä jutusta. Jos te olette pelannut Foot Champsia, mä nyt nopea näytän tän. Siis EA käytännössä kaikille antoi perjantaina Kylian Mbappen Centurions, tai mikä tää Ballon d'Or, Kylian Mbappen Ballon d'Or kortin. Ja niin kuin näette, tää ei ole lainakortti, vaan tää on pelaaja, jolla pystyy pelaamaan tietyt päivät. Ja sä voit pelata sillä niin paljon kuin sä haluut. No niin kuin näette, mulla on 15 matsia, 29 maalia ja 7 syöttömä, siis pelasin Foot Champsit, mä en kerro miten mulla meni, mä aion ennen, tai siis myöhemmin tehdä sen. Ja sit oli myös toinen player pikki näistä Ballon d'Or-korteista, ja ei, se ei ole Maalen, vaan se on täältä Rodman. Elikkä tällainen tuli kans napattua lainalle. Mut se mikä ongelma tässä hommassa mun mielestä pahasti oli, että joka ikisellä oli Kylian Mbappe. Kun mä sain tän siitä player pickistä, mä olin siis aivan lumoutunut ja mä olin, että siis mun ei pitänyt edes pelata Foot Champsia, mut sit mulla tuli semmonen, että herra jumala, meillä on 95 Mbappe, mä pistän tässä samalla tämmösen peruspaketin avautuun. Tänään siis pakettien avaus, jos ei se tullut vielä ilmi. Avataan noita Rivals-palkintoja ja samoin ehkä täällä joitain Foot Champs-palkintoja myöskin on. Mutta joka tapauksessa tänään tavoite on se, että jotain hyvää saatais. Mä tein monta emämunausta ton Foot Champsin aikana ja mä kerron niistä sitten jossain kohtaa. Mutta joka tapauksessa se, että joka ikisellä pelaajalla oli Kylian Mbappe. 95 Kylian Mbappe ja siihen vielä joku 95 Vinicius tai 97 Aitana Bonmati, jotain tällaista, niin se oli jokseenkin mautonta touhua. Joka ikisen pelaajan kärkipelaaja oli täsmälleen, siis oli sama joka ikisellä pelaajalla. Niin se oli vähän silleen, jos jossain, niin siinä meni ehkä vähän semmoinen maku Foot Champsiin, että siinä tuli vähän semmoinen, että hetkonen, mitä me tässä niinku, miksi me pelataan näitä matseja? Jokaisella on sama pelaaja, ykköspelaajana, ykköskärkenä. Niin semmonen räntti tähän alkuun, ei siinä, mä tuun siis tekemään, mä kuvasin ne kaikki pelit. Mä en tuu vielä yhtään paljastaa, miten mulla ton Mbappen kanssa meni. Mut joka tapauksessa te tuutte näkeen niitä matseja, kun mä pelaan. Otetaan tästä 45 tonnin paketti tähän väliin. By the way! Näistä olisi joskus kiva saada jotain. Näistä ei niinku koskaan tule, mutta hei, onko se Kyle Walker vai Trippier? Se on kuitenkin, mistä vetoit, se on Trippier? Ei kun Ben White. No joo, 84 sinänsä parempi kuin Trippier, mutta joo. Niin saatte aika niinku hyvän katsauksen siihen, että ei se nyt ehkä ihan anteeksi, ei tonne pitänyt heittää. Ei se ehkä ihan silleen mennyt, miten mä olisin halunnut, mutta joka tapauksessa siis tänään Centurions-kortteja paketeissa, siellä on ihan hyviä kortteja. Meillä ei pitkään aikaa oikeastaan paketeista ole tullut yhtään mitään. Meillä on Hero-paketti, meillä on kaksi RTTK-pakettia. Mä tuun tekemään kaksi pakettia vasta nyt niin kuin tässä samalla, niin mä en osaa sanoa, että mitä mä kulloinkin avaan, nyt 8222, mutta se yksi suurimmista emämunauksista, mikä mulla oikein tapahtui, oli ehdottomasti se, että mä siis Viktor Gyökeresin Inform-kortti tuli tossa keskiviikkona. Ja mä olin silleen, hei, mulla tuli semmoinen intuitio, että hei, mun pitää ostaa toi. Mä ostin sen sitten perjantaina, kiva kun näkyy kuva ja hyvät statsit myöskin, taisi olla Sov muuten tää kortti. Ostin sen perjantaina 130 tonnilla. Ja sit muutamia tunteja myöhemmin perjantaina se oli 60 tonnia. Mä en tiedä, mitä mun pitäisi sanoa, koska 130 tonnia on kuitenkin tässä kohtaa peliä ihan järjettömän iso summa.
Ja mä menin käytännössä mokaan koko homman sillä, että mä... Siis että mä ostin sen, koska sen hinta tippui niin nopeasti. Mä en... Tuosta taas... No niin, 45 tonnin paketti. Siis näistä ei koskaan tule. Näistä ei koskaan. Ootteko huomannut, jos ootte avannut näitä? Mä oon avannut varmaan 100 tällaista tämän pelin aikana. Musta tuntuu, että muutenkin, että mä oon avannut ihan sairaasti paketteja. Paketteja paketin perään. Ja alkuvaiheessa mulla tuli mun mielestä... Siis mulla on käynyt muutama hyvä, ns. Muutama hyvä tuuri paketeissa, mut nyt niinku varmaan 1,5 kuukauteen näistä ei oo tullut niinku mitään. Ei niinku mitään, että et niinku walkoutit, ne loistaa poissaolollaan, mitään spessukortteja ei tuu, ei mitään, ei yhtikäs mitään, ja se on vähän semmonen niheä asia, koska kuitenkin nyt on aika paljon noita rivalseja ja foodchampseja tässä pelissä. Musta tuntuu, että se menee aina silleen, mitä enemmän mä pelaan, sitä huonommat palkinnot mä saan. Sieltä tuli päivä ensimmäinen 8-5, mutta sit taas jos mä en pelaa, niin sit mä avaan yhden paketin, niin sit sieltä tulee ihan ok. Et se on vähän, tää on jokseenkin, otetaan 8-4x2, 2 vähintään 8-4 rated pelaajaa. Pum, ei walkouttia, ei mitään, joten mennään eteenpäin. 8-4 ja 8-4 heitetään tuosta transferlistalle. Ja sitten, mitäs me sitten otetaan? Siis mä olisin oho, Rare Consumables pack, okei, tätä mun ei ollut tarkoitus avata. Mut siis 5000 coinsia. Nice! Aika kova paketti. Toi niinku helpottaa meitä ehkä nyt vähän siinä Victor Kyökeresin mokauksessa, koska siis mua kyrsii kyllä siis todella paljon, että mä menin niinku hukkaan ihan sikana massia. Jadon Sancho-kortti. Tostakin sen kai saisi ihan johonkin kivaan tohon Evolutioniksi. Ainakin mulla tuli yksi 85 reite Jadon Sancho vastaan itse asiassa yhdessä matsissa. Ja se oli kyllä hyvä kortti, mutta katsotaan, teenkö mä sillä yhtään mitään. Täältä Alex Garcia, Olise ja Al-Musrati transferlistalle. Transferlista, niin kuin näette, se taas kolkuttelee pian siellä 80 paikkeilla, joten sitä pitää vähän tutkailla, että missä kohtaa meidän pitää ruveta quickseillaan näitä kavereita ja missä kohtaa taas heitetään transferlista. Että semmoista jojoilua tässä nyt varmasti on tehtävä. Minamino duplikaatti tai tonne untradeable storakeen. Sitten Rare Electrum Players paketti. Tää on hyvä paketti yleisesti, joten nyt anna jotain hyvää. Ei kyllä niinku, ei kauheen helposti nyt napsu kyllä mitään erikoista. Inform Perrin, no okei, tää oli hyvä paketti. 85 reitte James Madison sekä 83 Inform Perrin. Nämä informit totta kai on hyviä kaikin puolin, koska niitä tarvitaan aika monessa SPC:ssä. Mä itse asiassa, mä jossain kohtaa aina quicksailasin, walkout, RV! Brasilia, se on Rodrigo, okei. Tällä ei varmaan enää ole paljon mitään hintaa. Uskaltaisin väittää näin. Mutta 86 Rodrigo, se on walkout, se on päivän ensimmäinen walkout. Tän kun olisi saanut pari kuukautta sitten, niin tilille olisi kilahtanut yli 100 tonnia. Mutta ehdottomasti otetaan tämä ilomieli vastaan. Multahan siis löytyy tradeable Rodrigo. Joten ehkä me myydään sitten tämä, heitetään tää tänne, katsotaan onko tää nyt siis... Ei kun Rodrigo ei myy niinku enää, ei sit niinku yhtään mitään. Ei sit niinku, tää ei kyllä myy enää mitään. Mutta tehdäänpä näin. Katsotaan tän statsit nopeen. No siinä ikuistettuna. Mä oon pelannut 108, ei kun anteeks. Täh? Ei kun jaa, siis nykyisessä mä oon pelannut 153 matsia, 56 maalia, 36 syöttöä, että sikäli voitais sanoa klubilegenda, tonkin mä oon ostanut aika isolla summalla, että niinku siis joidenkin pelaajien hinnat on vaan, ne on vaan laskenut niin paljon, että ei niinku mitään järkeä. Täältä taitaa, olin sanomassa, että Ugarte, mutta ei ollutkaan Ugarte, vaan se oli Torreira. Sells heitetään duplikaatti Storakeen ja nyt voitais pikkuhiljaa syöksyä jonkun vähän paremman paketin pariin, elikkä
82x3, kolme vähintään 82, ei tääkään nyt mikään sinänsä kummonen paketti, tai ei mulla mitään isoja odotuksia tästä paketista ole, mutta joka tapauksessa mä koko ajan pidän mielessä sen, että tosiaan me tullaan jo tässä pakettiavauksessa avaamaan joku spessukortti, tuolla on myös 100 000 paketti, katsotaan näkyykö täällä spessukortteja. No täällä olisi 81x11, 11 vähintään 81-reitteet pelaajaa ja kaikki tradable-kortteja. Mäpä teen niin, että mä päräytän tällaisen paketin. Yes! Se on spessukortti ja se on walkout! Se on CDM Espanja Laliikasta, ei hajuaka, ei harmainta aavistusta, kuka se on. Atletico Madridista, onks tää koke? On, okei. Okay. Siis walkout, okei. 85 rating, no joo, siis niin kuin näette, innostus ehkä vähän laantuu. Pääasia on se, että me saatiin tämmönen Centurions-kortti. Tää oli tosiaan tradable. 80 pace, 74 shooting, 87 passing, 85 dribbling, 80 defending ja 81 physical. Että ihan hyvä kortti myöskin on, eli hyviä statseja sieltä löytyy. Katsotaan, mitä muuta tästä paketista löytyy. Dorsun, okei. No siis joo, mä oon tyytyväinen, että saadaan spessukortti. Mitään hintaa tällä ei valitettavasti ole. Että heitetään klubiin, katsellaan myöhemmin. Spessukortti check, siihen mä oon vilpittömästi tyytyväinen, että me nyt saatiin tommonen Centurions-kortti, koska joskus vaan käy niin, että tulee uusi promo, sit availee monta pakettia ja ei tuu yhtään mitään, mutta nyt se tavallaan sitä ongelmaa meillä ei tällä hetkellä ole, eli sieltä tuli se spessukortti. Valitettavasti hintaa ei ole, ratingia, sitä vaan innostui, koska näki, että okei, se on spessukortti ja että se on vielä walkout, joten totta kai siinä tulee semmoinen, että hei, nythän se voi olla jotain todella hyvää, mutta sitähän se ei ollut. Täällä olisi Team of the Week Player Pack. Pistetään nyt semmoinenkin tähän pyörimään, onko se walkoutti? Ei ole walkoutti, se on RM, se on Trendyol Superliigasta, ei hajuakaan, että mikä pelaaja Konyasporista, hei, 83 rating, no okei, siis sinänsä, koska se ei ole walkout ja muutenkaan ei mikään sinänsä erityinen, niin tärkeintä on se, että sillä on edes se 82-83 rating, koska sitten sillä voi olla oikeasti hyötyä jonkun SPCn kanssa, koska se, että jos on joku 81-80, niin sitten se on vähän silleen, sitten sille ei oikein tahdo tehdä mitään. Näytti vähän muuten Iñaki Williamsilta tämä paketti, ei ollut, se oli Bancha. Bancha heitetään duplikaatti Storakeen. Siis mä oon ihan jopa, niin mun mielestä olisi voinut mennä huonomminkin tää pakettiavaus. Elikkä täältä olisi, me saatiin kuitenkin spessukortti, me ollaan saatu Rodrigo, jolla ei toki enää mitään arvoa oo, mut sen aina, mä tuun aina muistamaan kuitenkin Rodrigon niinku hyvänä, ja onhan se hyvä pelaaja tässä pelissä, ehdottomasti, ei sitä kukaan oo kiistämässä, mutta no joo. 77x7, 7 vähintään 77 rating pelaajaa olipa, ja walkoutti, se on CDM, se on Turkki, Serie A:sta, Çalhanoğlu, mutta mikä onkaan Çalhanoğlu ratingi, sitä mä en tiedä, mä en ole kertaakaan kohdannut, se on 86, okei, no kelpaa, siis ihan pelkkää fodderia totta kai, mutta kelpaa sekin, ehdottomasti, ei mitään hätää. Täältä on myös Bruno Guimarães ja ihan, koska 77x7 ei kuitenkaan pakettina mikään älytön, niin 84, 85 ja 86 rating pelaajat, niin on ihan hyvä saldo mun mielestä. Eipä siinä, muutama paketti voitais vielä avata, mä ainakin yhden spessupaketin haluan avata, katsotaas täältä löydetäänkö me sitä, joo, eli RTTK kautta Total Rush paketti. Tämmönen, näitä me ollaan aika monta avattu. Mitään kauhean upeita tuuria näistä ei ole tullut, mutta katsotaan, joskus se olisi kenties walkout. Se on walkout! Jes, se on ST Ukraina Serie A:sta. Onko se Artem Dovbyk, jos sieltä tulee AS Rooman logo? Kyllä vaan! Mikä on Dovbykin rating? Se paljastuu, se on 86. 86 pace, 87 shooting, 84 dribbling, 37 defending ja 85 physical. No, en mä tiedä, onko tää semmonen lappu, mitä ehkä tuolla itse pelikentillä käyttäisin, enkä tiedä käyttääkö kukaan muukaan, mutta ei se haittaa. Kuitenkin walkoutti, no joo, hinta ei ole mitään, joten heitetään se klubiin, ei se haittaa. Pari pakettia voitais vielä avata,
tästä 75 rated Rare Player paketti. Sieltä 79 ei hajuka kuka, koska nyt taas vähän lakaili. Meillä on seuraavaa pakettia vasta varten toi Base Hero pelaaja paketti, koska semmonen multa tosiaan löytyy, täältä ehkä sen näkeekin. Joo, tossa semmonen olis, mutta niinku tiedätte, mä en sitä nyt, avataan toinen 77x7. Nyt ei tuu walkouttia. Hei, oisko nyt Kai Walker? Oisko se nyt? Kyllä vaan, sieltä tulee Kyle Walker. Sillä ei varmaan oo mitään arvoa enää. Ihan hyvät statsit kuitenkin. 89 pace, 81 shooting. Katotaan nyt. Katotaan pirruuttaan. Voisi se niinku halvempikin olla, joten sinänsä. Heitetään noin, sitten tosta. Heitetään tonne. Ja noi sitten, ja tosta duplikaatti storakeen, ja yksi paketti vielä. Mikä se yksi paketti on? 84x2, kaksi vähintään 84 rated pelaajaa, ei walkouttia, tuskin on mikään ihan älytön Englanti Women's Barclays Leagueasta, pistetään tosta X:ää. Ja lopetellaan tämä video tähän. Dovbyk, no saatiin normi Dovbyk kans ja Blundell, eli 284. Mutta, okei, tämmönen paketti vasta tänään, mä tuun ihan tässä piakkoin tekeen toisen. Mä itse asiassa kuvaan sen nyt tähän heti putkeen, joten kannattaa odottaa ja innolla katsella, että tulisiko sieltä kenties jotain parempaa. Siis mä oon ihan silleen, me saatiin semmoista ihan perusfodderia tänään, enkä mä nyt avannutkaan mitään ihan järjettömiä määriä paketteja. Sit saatiin kuitenkin se Centurions pelaaja, joten mä oon sinänsä ihan tyytyväinen, joten sen kunniaksi pistäkää tykkäystä, tilausta, me nähdään huomenna, nyt se on, moi!